Kiitos Po koskettavasta lauluesityksestä. Terveisiä Tampereelta. Ja tosiaan, niin kuin Arto sanoi, niin Kangasalla itse asun ja perheeni kanssa. Ja me vietettiin isänpäivää eilen, niin pystyin sitten tänään täyspainoisesti valmistautumaan tähän hetkeen, missä nyt olen yhdessä teidän kanssa. Muutamia tuttuja kasvoja näen tässä. Hyvä olla täällä. Kiva nähdä teitä. Ja tässä yhdessä keskitytään Jumalan sanaan toviksi. Oon kanssa en ollut vaihtanut sanaakaan tähän Jumalan palvelukseen liittyen ennen tämän alkua. Ja nyt on mielenkiintoista, että sä kaksi kertaa jo viittasit ensimmäiseen korinttilaiskirjeeseen. Tämä on tosi tärkeisiin kohtiin siinä kirjeessä. Ja munkin teksti löytyy sieltä ensimmäisen korinttilaiskirjeen sivuilta. Nyt jos mulla olisi mun työraamattu mukana, niin huomasitte kuinka rakas kirje ensimmäinen korinttilaiskirje mulle on. Mulla on nyt toinen peräkkäinen työraamattu. Mä sanon sitä työraamatuksi sen takia, että nimenomaan sitä raamattua käytän enemmän töissä. Raamattuhan sen pitää olla muutakin kuin työssä käytettävä ammattikirja. Silloin paljon muutakin, totta kai, meille jokaiselle annettavaa erilaisiin raamatun lukuhetkiin. Mutta sitä kirjaa nimenomaan käytin, just sitä yksilöä työssä. Ja mulla kaksi tällaista työraamattua peräkkäin on nyt mennyt uusinta kuntoon sen takia, että ensimmäisen korinttilaiskirjeen kohdalta nyt nimenomaan siitä on tullut irtolehtipainos. Eli niin paljon sitä on luettu, niin paljon sitä on alleviivailtu ja muistiinpanoja tehty, että ei ole enää sivutkaan sitä työtä kestänyt. Mutta Jumalan sana on luettavaksi meille annettu. Ja se on tosi hienoa oikeastaan tässä kohtaa, että voi myös sekä kännykältä että koneelta ihan mistä vaan nyt Jumalan sanan ottaa esille. Mä olin itse mukana siinä Uusi testamentti 2020 käännöstyössä vapaakristillisten kirkkokuntien edustajana siellä ja kommentoin sitä käännöstyötä sitten omalta osaltani. Ja se oli mielenkiintoista, kun sitä mobiilialustalle pelkästään tehtiin. Niitä voitaisiin jutella pitkäänkin, mutta tänään me ei puhuta kuitenkaan siitä, vaan me puhutaan ensimmäisen korinttilaiskirjeen yhdestä teemasta, joka sieltä nyt nousi mun mieleeni, kun mä tätä tilannetta ajattelin. Ja teitä ja meitä tässä yhdessä. Ja joskus Jumalan sana on semmoista kovin kohti tulevaa. Ja se on vaan hyvä. Ja nyt erityisesti kun me ollaan tämän kirjeen äärellä, ensimmäisen korinttilaiskirjeen äärellä, niin tämä toteutuu. Meidän on hyvä muistaa se, että kun me käsitellään ensimmäistä korinttilaiskirjettä, niin Paavali tosiaan kirjoitti sen Korintin seurakunnalle alun perin. Ja ne asiat, mitä siellä käsitellään siinä kirjeessä, Paavali kirjoitti sen Pyhän Hengen innoittamana ja johtamana, niin ne asiat, mitä siellä käsitellään, niin ne oli Korintin seurakunnalle hirmuisen tärkeitä. Ja Paavali koki velvollisuudekseen tämmöisellä paimenellisella johtajan apostolin auktoriteetilla lähestyä korinttilaisia ja auttaa heitä heidän ongelmissaan, jotka oli ihan ilmeisiä. Ja ne ongelmat oli niin vakavia, että ne uhkas koko seurakuntaa. Paavali useamman kerran siinä kirjeessä ilmaisee huolensa seurakunnan yhtenäisyyttä kohtaan. Ja Raamattu on äärimmäisen viisas kirja siinä mielessä, että vaikka meillä on tämä selkeä asiayhteys siellä, että Paavali kirjoittaa korinttilaisille silloin kauan aikaa sitten. Kun sitä tekstiä lukee tänä päivänä, nämä kohdat, mitä Po meille luki, ja myös tämä teksti, mitä mulla on nyt teille jaettavaksi, niin me huomataan, kuinka ajankohtaisia ne aiheet edelleen on. Ja jotenkin tuntuu, kun korinttilaiskirjettä lukee, mä kehotan sua joskus, jos sulla on vähän pidempi tovi aikaa, niin lukemaan se koko kirje yhdeltä istumalta läpi. Niin sä huomaat, kuinka niin kuin jotenkin tuntuu niin tutuilta ne aiheet ja myös ne ongelmat, mitä siellä on. Myös meidän aikaan, tähän päivään, mitä me eletään. Ja niin tämäkin aihe, mikä meillä nyt on tässä, se on ensimmäinen ja toinen luku, näitä lukuja mä tässä käsittelen. Koitan ne
jotenkin niin kuin paketoida niin, että se ydinasia sieltä nyt saadaan tässä tämmöistä aika laajasta tekstistä meille nyt kerrottua tässä. Niin myös tässä kohdassa on ensinnäkin iso haastetta, semmoista, joka pistää meitäkin pohtimaan meidän suhdettamme näihin asioihin, mitä Paavali tässä kirjoittaa. Ja toisaalta myös sitten sekä yksilönä että yhteisönä näitä asioita. Paavali kirjoittaa täällä ensimmäisen luvun jakeessa 18. Siitä vähän eteenpäin mä luen muutaman jakeen tällä tavalla. Puhe rististä on hulluutta niiden mielestä, jotka joutuvat kadotukseen. Mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisasten viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Missä ovat viisaat ja oppineet? Missä tämän maailman älyniekat? Eikö Jumala tehnyt maailman viisautta hulluudeksi? Jumala on kyllä osoittanut viisautensa, mutta kun maailma ei omassa viisaudessaan oppinut tuntemaan Jumalaa, Jumala katsoi hyväksi julistaa hulluutta ja näin pelastaa ne, jotka uskovat. Juutalaiset vaativat ihmettekoja, kreikkalaiset etsivät viisautta. Me sen sijaan julistamme ristiinnaulittua Kristusta. Juutalaiset torjuvat sen herjauksena, muiden mielestä se on hulluutta. Pysähdytään tähän nyt toviksi. Jatketaan sitten vielä toki eteenkin päin. Mä nyt tässä koitan maalailla meidän eteemme sitä kuvaa, joka Korintissa vallitsi silloin, kun tämä kirje sinne kirjoitettiin. Ja sen jälkeen, kun me ollaan tätä kuvaa tässä maalailtu, me pohditaan sitä, että miten meitä tänä aikana, jotka ollaan ajallisesti kaukana niistä tapahtumista, joihin tämä kirjoitettiin, miten tämä meitä tänä päivänä koskettaa. Ja voin sanoa, että se koskettaa kyllä. Raamatun sanalla on vahva side meidän elämäämme myös tänä päivänä. Kun kirje Korinttiin lopulta saavutti seurakuntalaiset, niin tilanne oli vähän sen sorttinen kuin mitä me nyt ollaan tässä näin. Siellä oli joku lähetti tuonut kirjeen ja sitten joku lukutaitoinen, joita oli seurakunnassa muutama. Lukutaito oli todella harvinaista siihen aikaan. Nousi tänne eteen ja alkoi lukemaan sitä kirjettä. Ja seurakunta kuunteli. Ja se kirje, joka meillä tässä nyt on luettavana, se sama kirje toisella kielellä tosin, mutta kuitenkin se sama kirje luettiin siellä heille. Ja he kuunteli. He tiesi, että Paavali on nyt kirjoittamassa heille. Ja sillä oli tärkeitä asiaa. Korinttilaiset olivat äärimmäisen kiinnostuneita siitä kirjeestä siitä johtuen, että he olivat kysellyt Paavalilta neuvoa. He olivat itse asiassa lähettäneet Paavalille kirjeen. Voisitko jälppiä meitä? Voisitko auttaa? Ensimmäisen korinttilaiskirjeen 7. luvun 1. jae kertoo meille, mitä tulee siihen, mistä kirjoititte. Paavali sanoo. Eli korinttilaiset olivat kirjoittaneet Paavalille kirjeen. Ja Paavali vastaa heille, ja nyt he on siellä kuuntelemassa, mitä se kirje sisältää. Ja se kirje sisälsi äärimmäisen tärkeitä asioita, muun muassa tämä, mikä me nyt luettiin. Mistä syystä Paavali kirjoittaa tämmöistä ristin saarnan hulluudesta? Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Ja siihen on ihan selkeät syynsä. Raamatussa ei ole mitään vahinkoja, siellä ei ole mitään kirjoitettu niin kuin silleen, summamutikassa, vähän niin kuin kevytmielisesti, tai jotenkin Paavali pohtinut, että mistä ihmeestä mä nyt kirjoittaa sille korin. Ai jaa, no kirjoitaanpa se ristinsaaren hulluudesta. Ei se niin mennyt. Vaan Paavali kirjoittaa, koska hän oli huolissaan niistä asioista, mitä Korintissa tapahtuu. Paavali kirjoittaa siellä aikaisemmin, jakeessa 11, että olen saanut kuulla Kloen perheväeltä, että teillä on riitoja keskuudessa. Nämä riidat oli itse asiassa todella vakavia. Siinä Paavali itse asiassa kuvaa siinä korinttilaisten eteen tilannetta. Jos nyt oletaan, että semmoista tilannetta, jossa on kaksi riitaisaa osapuolta,
niin kuin oli siellä siihen aikaan tämmöisiä opettajia, jotka kiisteli keskenänsä. Niillä oli sitten seuraajia, jotka kuunteli sitä kiistelyä, mitä siinä tapahtui. Ja niillä oli tavoitteena voittaa se toinen osapuoli tällä omalla puhetaidollaan. Olla taitavampi puhuja kuin tämä toinen. Nyt mä siis en puhu seurakunnan keskellä tapahtuvasta asiasta vielä, vaan ylipäänsä siinä kaupungissa. Siellä oli kaksi taitavaa puhujaa ja heidän seuraajansa, ja he kiisteli jostain tärkeästä asiasta. Esimerkiksi vaikkapa semmoinen tärkeä asia, että kumpiko on parempi työjuhta kotona, aasi vai hevonen. Ja sitten lähdettiin siitä kiistelemään. Mielenkiintoista on se, nyt kuunnelkaa tarkkaan, koska tämä auttaa sitä, mitä ymmärtää tätä korinttilaiskirjeen kohtaan. Näissä kiistelyissä ei ollut tärkeää se, puhuko nämä osapuolet totta vai ei. Vaan tärkeämpää oli se, että ne puhuu niin ovelasti, että saivat tämän toisen jotenkin kierrettyä sen oman puheensa ympärille ja puhuttua, että he puhuivat sittensä pussiin. Ja siellä oli iso yleisö kuuntelemassa tämmöisiä tilanteita, ja sitten kun siellä lopulta voittaja selvisi, niin se sai isot aplodit sieltä muilta, ja häntä kunnioitettiin ja arvostettiin. No, tällaista kilpailua, jossa yritettiin korkealla puhetaidolla, kauniilla korulauseilla saada toinen ansa, näyttää siltä, että tämmöinen tapa oli levinnyt myös Korintin seurakuntaan. Nämä riidat, mistä Paavali sanoi, että hän on Kloen perheväältä saanut kuulla, viittaa nimenomaan tämän tyyppisiin riitelyihin. Sanallisiin, verbaalisiin kiistoihin, joissa yritettiin saada toinen pussi. Ja se, mikä tekee tästä todella vakavan, on se, että näyttää siltä, että se keskusteluaihe, jossa totuus on toissijasta ja toisen voittaminen ensisijasta. Keskustelun aihe Korintissa oli evankelium. Paavali sanoi jakeessa 17, että Kristus lähetti minut julistamaan evankeliumia, ei kuitenkaan viisain puheen, jossa yritetään toinen saada ansaan, koska Kristuksen risti menisi silloin mitättömäksi. Se mitätöityisi, turhentuisi. Ja näin Paavali sanoo korinttilaisille, että jos te jatkatte tällaista evankeliumin lainausmerkeissä julistusta, niin se turhentaa ristin merkityksen. Ja sen jälkeen Paavali sanoo vielä sitten tämän pätkän, mikä myös luettiin, että itse asiassa, jos te tällä lailla teette, niin se on hulluutta sellainen puhe. Te puhutte niin kuin maailmassa puhutaan ja maailma pitää ristinsaarnaa hulluutena. Paavali puhuu siihen aikaan ja eikä sama on totta myös tänään. Ja sittenhän mennään tässä pikkasen eteenpäin tässä tekstissä. Niin siinä Paavali sanoo useammankin tärkeän asian, mutta otetaan tästä nyt yksi. Paavali sanoo näin, että juutalaiset vaativat itse ihmettekoja, kreikkalaiset etsivät viisautta. Mitä etsii 2020-luvun suomalaiset? Voidaan ihan yhtä lailla kysyä. Paavali tuli Korinttiin. Hän tuli sinne Ateenasta. Hän oli ensimmäistä kertaa yksin. Hänellä ei ollut matkakumppaneita mukana. Timoteus ja Siilas tuli vähän myöhemmin. Ja Paavali pelkäsi siellä. Hän pelkäsi korinttilaisia. Apostolien teot luku 18, siellä meille kerrotaan, kuinka Jumala ilmestyy Paavalille yöllä näyssä. Sanoi, että älä pelkää, älä lopeta puhumista, vaan jatka, sillä minulle on paljon ihmisiä tässä kaupungissa. Paavali pelkäsi tätä korinttilaisten asennetta, jossa he etsii sitä vetovoimasta puhetta, etsii sitä voimakasta persoonaa, joka saa heidät tarrautumaan, ei siihen sisältöön, mitä julistus on, vaan siihen ihmiseen, joka on niin taitava sen julistaa. Ja Paavali pelkää, että miten käy evankeliumin, miten käy hänen täällä, kun hän julistaa. Ja Paavali teki tosi isoja ratkaisuja, josta toisen luvun alku meille kertoo. Kun tulin teidän tykönne, veljet, en tullut, mitenkäs luetaan se nyt ihan tarkalleen täältä, niin ei tarvitse.
Kun tulin luoksenne, veljet, en julistanut Jumalan salaisuutta teille suurenmoisen puhetaidon tai viisauden keinoin. Toisen luvun ensimmäinen jae. En halunnut tietää teidän luonanne mistään muusta kuin Jeesuksesta Kristuksesta. En muusta kuin ristiinnaulitusta Kristuksesta. Te näitte minut hyvin heikkona, hyvin arkana ja pelokkaana. Puheeni ja julistukseni ei pyrkinyt vakuuttamaan viisaudellaan, vaan ilmensi Jumalan hengen voimaa. Jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Tässä on Paavalin strategia, kun hän tulee Korinttiin. Tämä sai hänet pelokkaaksi. Hän sanoo näin tuossa jakeessa 2 vielä uudemman kerran. En halunnut tietää teidän luonanne mistään muusta kuin Jeesuksesta Kristuksesta, en mistään muusta kuin ristiinnaulitusta Kristuksesta. Siitä ristiinnaulitusta Kristuksesta, joka on hulluutta niille, jotka kadotukseen joutuvat, niin kuin hän edellä sanoo. Paavali julisti sitä, jonka hän tiesi, että korinttilaiset lähtökohtaisesti puistelee päätä, että hyvänen aika, mitä ihmettä sä oikein höpötät. Ja minkä takia se oli tämmöistä puhe? Koska juutalaiset odotti tunnustekoja, kreikkalaiset etsivät viisautta. Paavali menee ja julistaa, että ristiinnaulittu Jeesus nasaretilainen on Jumalan voima. Siinä on Messias voideltu, joka pelastaa meidät synnistä ja kuolemasta. Tämä oli se Paavalin yksinkertainen, se totuus, jota hänet oltiin kutsuttu julistamaan. Ja tällainen julistus lähtökohtaisesti, nyt mä puhun suoraan ja vähän karulla kielellä, oli juutalaisten mielestä pahennusta herättävä julistus. Se oli juutalaista näkökulmasta, niin kuin Paavali sen tässä toteaa, niin pyörittelee päätänsä, että miten voidaan samassa lauseessa puhua jostain ristiinnaulitusta ja voittoisasta Messiaasta. Juutalaisten näkökulmasta ihan täyttä hulluutta. Ja kreikkalaiset, jotka taas, heidän tavoitteensa oli päästä yhteiskunnan portaikossa kiipeämään suureen suosioon, arvostukseen, toisten huomiointiin. Ja jos nyt puhutaan ristiinnaulitusta ihmisestä ja menestyksestä, voitosta ja voimasta, ne on kategoriset vastakohdat, jotka on näin kaukana toisistaan, niistä ei voida samassa lauseessa edes mainita. Tämä oli ihmisten asenne Korintissa, kun Paavali sinne meni. Ja hän menee ja julistaa tuntematta mitään muuta kuin Jeesuksen, Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna. Puhumatta mistään muusta kuin siitä sanomasta, jota niin juutalaista kuin kreikkalaista kuin maailma pitää järjenvastaisena, ihan mielettömänä, aivan älyttömänä. Paavali riisuu itsensä myös siitä retorisesta, siitä kaunopuheisuudesta, siitä hyvästä kielestä ja vetovoimaisuudesta, mikä sanomaan saattaa liittyä. Hänhän sanoo täällä näin, että en julistanut Jumalan salaisuutta teille suuremmoisen puhetaidon tai viisauden keinoin. Paavali ikään kuin riisuu itseltään sen puhetaidon asevyö. Ja seisoo korinttilaisten edessä siellä, kädet levällään ja julistaa sitä sanomaa, joka maailmalle on hulluutta. Tietäen, että mulla ei ole tässä nyt paljonkaan muuta tekemistä kuin tässä seison, enkä muuta voi, koska Herra on mut tälle paikalle laittanut. Pyhä Henki toimi. Ja miksi Paavali teki näin? Hän sanoo sen tässä jakeessa 5, että hän toimisi toisessa luvussa. Hän toimii tällä tavalla, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisten viisauteen, vaan Jumalan voimaan. Jotta te kasvaisitte suoraan, ettekä kieroon. Tämä on siis nyt Paavalin puhetta korinttilaisille, ei mun puhetta teille. Voidaan jokainen peilata näitä sanoja omakohtaisesti omassa sydämessämme ja siihen tämä sana meitä kehottaa, Raamattu. Mutta tämä oli se Paavalin ajatus, että minkä takia hän riisuu itsensä kaikesta siitä, mikä olisi saattanut saada ihmiset kuuntelemaan häntä, ehkä tarrautumaankin häneen ja pitämään, että jes, loistava Paavali. Mutta mitä korinttilaiset ajatteli Paavalista? Sori, kun mä pikkasen pompin näissä Raamatun kohdissa, mutta tämä meille paketoi jotenkin tätä kokonaisuutta.
Paavali nimittäin palaa tähän aiheeseen toisessa korinttilaiskirjeessä, luvussa 10. Ja siellä jakeessa 10, eli toinen korinttilaiskirje, luku 10, jae 10, missä Paavali siteeraa joitakin korinttilaisia, hän sanoo näin, että eräät hän sanovat, hänen kirjeensä ovat kyllä ankaria ja kiivaita, mutta hänen oma esiintymisensä on avutonta ja puheensa mitätöntä. Tämä oli siis korinttilaisten arvio Paavalin ulkoisesta esiintymisestä heidän edessään. Paavalissa ei ollut mitään sellaista vetovoimaisuutta siellä, mitään sellaista suuruutta tai mahtavuutta puheessa sinällään, joka olisi korinttilaiset saanut takertumaan Paavali, vaan päinvastoin. Mitä tulee Paavalin ulkoiseen esiintymiseen puheen vetovoimaisuuteen? Korinttilaisten mielestä, silloin kun he inhimillisten linssien läpi Paavalin puhetta katsoi ja arvioi, ei jatko. Failed. Tämä oli se, miten korinttilaiset Paavalia arvioivat. Huolimatta tästä Paavali julistaa. Tämä on mun mielestä jotenkin nyt sellainen kohta, aina saa kylmiä väreitä, kun tätä pohtii, tätä kohtaa siellä toisessa luvussa. Et huolimatta siitä, että Paavali riisuu itsensä näistä aseista, huolimatta siitä, että hän julistaa sitä sanomaa, joka on hulluutta niille, jotka kadotukseen joutuu, niille korinttilaisille, jotka odottaa sitä wow-efektiä mahtavasta puheesta. Huolimatta siitä, että hän olisi sitä kautta saanut hyväksyntää, arvostusta, ehkä vähän asemaakin siellä Korintissa, kyllä Paavali nimittäin osasi puhua. Hän päätti, että hän ei puhu mitään muuta ristiinnaulittua Kristusta. Ja siinä tulee se Jumalan voima esille. Pyhän Hengen voima. Paavalin julistuksessa ilmeni siinä, että kaikesta tästä huolimatta ihmisiä tuli uskoon. Pyhä Henki muutti ihmisten sydämet. He ottivat Jeesuksen vastaan ja alkoivat seurata. Tässä on jotenkin niin suurta lohdullisuutta, ihan nyt kun miettii tätä meidänkin aikaamme, että joskus tuntuu siltä, etenkin kun tässä tehtävässä on, että se hitunen ihmisten arvostusta jotenkin joskus tuntuu siltä, että se kun olisi valmis tekemään ratkaisuja jopa sisällön kustannuksella, että saisi hitusen lisää sitä ihmisten arvostusta. Siitä ei ole kysymys ollenkaan. Mikä on Pyhän Hengen tila meidän olemisessamme, meidän sanoissa? Se on se, mikä ratkaisee. Pyhä Henki on se, joka ilmentää tällöin todellista voimaa uudesti synnyttämällä ihmisen. Me ei voida uudesti synnyttää ketään, vaikka seistäisi päällämme ja täällä kärrynpyöriä heittäisi ja vaikka mitä tekisi. Mutta se, että siinä on Pyhä Henki, niin kuin oli Paavalin siinä yksinkertaisessa ristin sanomassa, joka oli totuutta, vaikka olikin joillekin hulluutta, niin se on se, joka saa aikaan todellisen muutoksen. Näin siis Paavali toimi. Huolimatta tästä, näytti kuitenkin siltä, että seurakunta olisi kasvanut kierroon. Paavali nimittäin siinä sanoo, kun nyt kun palataan sinne ensimmäiseen lukuun, hän sanoo, että teillä on riitoja keskuudessanne, ja sen jälkeen hän sanoo, että niin, joku on Paavalin puolta, joku on Apolloksen puolta, joku on Pietarin puolta, joku on Jeesuksen puolta. Tarkemmin nyt näitä puolueita tässä kuvailematta enempää, mutta näyttää, että seurakunta on jakaantunut. Siinä on erilaisia intressejä, juostaan erilaisten ihmisten perässä. Paavali sanoo, että näillä ei ole mitään sijaa tämmöisillä puolueilla. Hän oli, on Jumalan palvelija, hän tuli ja hän istutti sinne evankeliumin siemenen,
Hänen jälkeensä tuli Apollos, joka oli muuten todella hyvä puhuja. Apollos oli vähän semmoinen, mitä Paavali ei halunnut olla. Apollos tuli ja kasteli sitä kylvämaata, jota Paavali oli kylvänyt. Ei sekään ole vielä mitään. Jumala, se joka antaa kasvaa. Siihen ei kykene Paavali. Siihen ei kykene Apollos. Siihen ei kykene kukaan meistä, vaan siihen kykenee Jumala. Meidän kylvötyömme voi tapahtua monella eri tavalla. Se voi olla arkisia kohtaamia ihmisten kanssa kahvilassa. Joskus jotakin aparoiviakin sanoja. Tai ehkä yksi lyhyt lause, jonka sä sanot hänelle, tälle toiselle ihmiselle, josta hän löytää sitten uutta suuntaa elämäänsä. Voi olla suoraa evankeliointia. Voi olla myös muunlaista Jumalan kohtaamista siinä hetkessä. Siinä tulee se Jumalan voima ja Jumalan viisaus esiin. Tässä, kun nyt miettii tämän kahden ensimmäisen luvun sanomaa, tässä on paljon muutakin vielä ja erityisesti siinä sitten, kun Paavali on ensin maalannut korinttilaisten eteen sen, että inhimillisen linssien läpi, jos Kristuksen ristintyötä katsotaan, niin meidän on mahdotonta ymmärtää sen merkitystä. Niin toisessa luvussa Paavali sanoi, että te ette ole saaneet tämän maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, jotta tietäisitte, mitä Jumala on teille lahjoittanut. Toisin sanoen, Pyhä Henki avaa meille alan salaisuuden, evankeliumin todellisuuden. Meidän oma ymmärryksemme ei sitä tee. Jos me sitä yritämme, meille käy niin kuin näille kreikkalaisille ja juutalaisille, jotka Paavali mainitsi. Pyhä Henki on annettu sinulle. Pyhä Henki on annettu minulle. Pyhä Henki on annettu niihin tilanteisiin, että olemme toisten ihmisten kanssa. Ja pidämme yllä Jumalan totuutta. Hänen evankeliumiansa. Meidän on hyvä arvioida omaa olemistamme, omaa tekemistämme, omia motiivejamme tämän tekstin äärellä, mitä me nyt luettiin. Mikä on tämän oman nokkeluuden ja Kristuksen korottamisen välinen suhde? Mä toivon, että tämä olisi hyvin pientä, niin mulla itselläni kuin meillä kaikilla. Ja Kristuksen korottaminen olisi se, mikä nousee kaiken yllä. Ei tarkoita sitä, etteikö me voitaisiin puhua viisaita joskus. Vaan tarkoittaa sitä, että mikä on meidän motiivi. Myös sen viisaan puhuminen motiivi. Korottaa Kristusta, häntä, olla itse pieni. Jumalan näkökulmasta kaikki yksilöt on samanarvoisia. Ei ole toinen toistaan parempaa. Vielä Paavali käyttää ensimmäisessä luvussa, mä otan vielä yhden asian tähän loppuun. Jakeesta 26, kun mennään eteenpäin, niin siinä Paavali puhuu siitä, että korinttilaiset, kun teidät kutsuttiin, mitä te olitte? Olitteko te tämmöisiä mahtavia, vaikutusvaltaisia ihmisiä? Kuulitteko te kaikki johonkin mahtavaan, hienoon sukuun? Oliko teillä tietoa ja ymmärrystä yllin kyllin? Arvosti teitä ja aplodeerasi teille. Paavali sanoi, että ei teitä montaa tällaista ole. Jokunen saattoi olla. Mutta Jumalan valinnan kriteeri ei ole tällaiset. Vaan pikemminkin Jumalan valinta osoittuu siihen, mikä on heikkoa. Tämä on vajavaista. Ja Paavali itse sanoi, että Jumalan valinta osuu siihen, mikä ei ole yhtään mitään. Mutta Jumala katsoo aivan toisella tavalla kuin ihmiset. Ei ole juutalaista, ei kreikkalaista, ei orjaa, ei vapaata, ei miestä, ei naista. Kaikki on yhtä. Tässäkin, jotka olette tässä salissa läsnä, kaikki olette Jumalan edessä yhdenvertaisia. On se elämän tilanne ja tausta, mikä tahansa.
Ne, joille Paavali sanoi siinä kohtaa, että ne, jotka ei ole yhtään mitään, ne oli todennäköisesti seurakunnan jäseniä, jotka oli orjia kunnassa. Jotka ei oikeasti ollut yhtään mitään. Ne kävelisi kadulla semmoinen teepaita päällä. Tässä edessä lukee I am nobody. Tämä nyt on englanninkielinen, tämä toimii vain englannin kielellä, mutta olette siinä, toivottavasti löydätte ajatuksen. Tässä lukee teepaidassa I am nobody. Ja ihmiset näkee sen, että okei, toi ei ole yhtään mitään. I am nobody tarkoittaa, että en ole mitään. Mutta sitten kun tämä ihminen kävelee ohitte, siellä saman teepaidan selässä lukee se, minkä Jumala näkee. Se on nobody is perfect. Nobody is perfect. Minä, joka en ole mitään, olen täydellinen. Ja tällä tavalla Jumala sua katsoo. Minä istun. Tällä tavalla hän katsoo Korinttin seurakunnan niin rikkaita kuin orjia. Tällä tavalla hän katsoo meitä tässä jokaista. Rukoillaan yhdessä vielä. Herra, me ollaan sun sanan äärellä tässä oltu ja ollaan katsottu näköaloja sinne taaksepäin, niihin tapahtumiin, jossa Paavali ohjasi Korinttien seurakunnan jäseniä suoraselkäiseen Jeesuksen seuraamiseen. Herra, me tahdotaan nyt tässä antaa tämän sanan puhua meille, meidän omaan sydämiimme. Rukoillaan sitä, että me omassa olemisessamme, omassa elämässämme heijastettaisiin yhtenäisyyttä. Ei oltaisi semmoisia korinttilaisia, jotka rakentaa niitä omia karsinoita ja kuppikuntia ja puolueita, vaan oltaisi yhtä. Herra, kiitos siitä, että meitä tässä autat. Herra, rukoillaan sitä, että meidän oma elämämme ja olemisemme saisi olla sellaista, joka korottaa sinua ja jättää meidän oman nokkeluuden tai sen puutteen tai viisauden tai viisastelun tai sen puutteen. Toissijaiseksi. Herra, sinä olet kaikessa tärkein. Herra, me rukoillaan, että me saataisiin kasvaa suoraselkäisinä kristittyinä, jotka ymmärrettäisiin sen, että hyvin kristallinkirkkaasti, että minä ja se, joka istuu mun vieressä, me ollaan yhtä arvokkaita sinun edessä. Me ollaan tasavertaisia. Ollaan me sitten täällä ihmisten silmissä. Herra, kun sä meitä katot, niin nekin, jotka tuntee olemansa, että ei ole yhtään mitään sun edessä, he ovat. Jeesus, me rukoillaan sitä, että ihan niin kuin Paavali siinä Korintissa meni ihmisten eteen rohkeasti julistamaan sanaa, tiesi, että vastaanotto on vihamielinen ja pensee ja sanoma on sellainen, jota ihmiset lähtökohtaisesti ei halua ottaa vastaan. Herra, rukoillaan sitä, että täytät meidät sun hengellä, rohkeudella, tietoisuudella siitä, että niissä tilanteissa, joissa me ollaan, kuka missäkin, hyvin erilaisissa tilanteissa, toisten ihmisten kanssa, niin niihin meidän kovinkin vajavaisiin ja herkkiin ja hentoihin läsnäoloihin, niin tule Jeesus sinä. Tulkoon siihen pyhän hengen läsnäolo ja voima, ja vaan se voi muuttaa ihmistä. Anna meille tietoisuus tästä sun läsnäolosta. Sitä kautta rohkeus ja semmoinen huojentunut olo mennä erilaisiin tilanteisiin. Palvella Jeesus sinua niillä lahjoilla, sillä paikalla. Kiitos.